Hyvää päivää arvon vlogikansa. Me ollaan täällä talossa täysin selvinpäin. 6. päivä. Oltiin suurin piirtein 14 tuntia sitten juomassa. Ei sitä niin kauan ole. Premium sit. Just täällä juotiin tässä. Niin. Alkoholittomat juomat. Ja tänään Suomi Rap. Gonna be crazy, it's gonna die tonight. Me ollaan kulttuuritalolla. Täällä me ollaan. Parasta päällä. Ja sitten huomataan, että ihmiset näyttää eri tavalla kuin me. Ja sitten parasta päälle. Ensimmäinen kaveri ja sitten vittu toinen. Sober Zero Bite, Sativa Change Your Life. Mä en tiedä. Sori. Eikö se oo se, mitä vittu meitä irkostaa täällä? Se on meidän biisi. Se on teidän biisi. Tää on se biitti siinä. Oikein. Hullu biitti. Mitä ne nimet on? Kaapo. Kaapo vai Joakim? Joakim. Joo. Äijä on tarpeeksi juomia. Artur, hauska tavata. Meidän pieni blogi menossa. Mitkä fiilis? Kattakaa paita. Fiil. Asiaa. Joo, me ollaan kutsaneet täällä, niin me tulee tsiikaan mikä meno. Milloin tulee David? Voit sä näyttää vähän selkää täällä? En mä tiedä, että se on vaan. Vänä, ota. Milloin tulee David? Mä en tiedä, että se on hyvä kysymys. Täällä piti alkaa keikas vastaan. Perustapahtumalla. Piti alkaa siiskaan se. Nimenomaan. Se äijä on siellä laulamassa. Mitä? Se äijä on laulamassa siellä. Ai kuule lavalla? Tänään mä oon vaan äänitekniikkona täällä. Onko siellä joku kutsu? Joo. Onks meillä kutsu? Meilläkin oli kutsu. On meillä liput. Ei 50 pitäis keikasta, on vitu vörtti. Ei oo vörtti. On vitu vörtti. Joo, mä oon samaa mieltä. Se oli 30 €, mutta se ei ollut olennuksesta läksää. Joo, me otettiin se 50 €. Joo, mä oon se päiväduunin äänitekniikkona, mä miksaan keikkoja tälleen. Mä oon miksanut muutama artistille tää keikkoa, niin mä tulen tsiikaan, tiiätsä. Mikä on isoja artistia, on miksanut keikkaa? Pehmoinen. Kuka? Ei kun mä tein valot sille, Pehmoilla mä tein valot. Pehmoinen, joo. Mä tein valot silleen. Entä miksaa? Mä en tiedä. Tiedätkö kun on tapahtumia joka viikko, niin mikä on viimeisin? Viimeisin miksaus, eikö mä? Ei mut livelle. Pitää kattoo kalenterissa. Niitä on liikaa. Iso lista. Eikö tiedätkö, mulla on joku 2 keikkaa viikossa vähän. Tiedätkö, nää kaikki oranssit on miksaamista tai valoja. Okei. Jos tuo vlogi, niin onko tää YouTubeen vai jotain? Tää on omaa käytössä. Seuraava osmonautti. Tää jätti. Meni. Kolmesta tuumat ilman duunia arvossa. Kaikki muka kunnossa, aivan prestä vahingossa. Tää systeemi. Pikku update näihin vlogeihin. Update. On ollut vitun nättiä. Piti tietää vuoden tuottaja. Voittaja on Willem, jos on ehdolla. Donitello on kans kova. Mä ehkä Donitello vois jopa viedä. Jos ei Willem oo ehdolla, Donitello vie. Willem voittaa. Back in the days. Shoutout Mutsi ja Faija myös. Kiitos. Mutsi ja Faija, we made it. Willem. Antakaa vielä kerran iso kättä, hei. Come on, täällä voitetaan palkintoja. Kuka se on? Average Kigley. Tuleeko se lava?
Six Man jäähallikeikka, ok? Six Man voittaa. Voitti, mä tiesin, mä sanoin. Social. Six Man. Siellä se lepää. Mies itse, we love you. Miten mä olen? Nautitaan tästä illasta. Mut hei, meillähän on tässä näin sitten tulossa taas uutta liveä. Eikö me tultu räppiä kuitenkin kuuntelemaan? Sex Man. Ei tuu vielä. Tulee nyt. Kulman takana tulossa Ine. Tiedättekö te kuka on tulos? Se juoksee arkeen karkuun niinku poliiseita, niin se sanoo. Mä en oo ikin päässyt poliiseen karkuun ja ihan 95 äijä nykyään. Arki otti kiinni, kamppas Tanskaseen, mä en päässyt haneen. Mut tää artisti pääs. Se ei oo arjes mukana. Se on räppäri, se on artisti. Antakaa iso kättä! Polisein, mun vastuus ja teistä tuli niinku moni meistä. Ei ne jaksa enää, kun elämä motivei. Kun tää kaikki alkoi, oltiin vielä novisein. Mä vieläkin juoksen katua, ei niinku moni meistä. Nyt ne tietää, et paljon kuunneltuu, et mitä muuta mieltä. Niinku moni meistä, meillä oli pienpään. Ja se tapiolla edelleenkin vieltää. Mä oon kouluun pääsin, mutta mä mennyt. Illo studio, gängin kaukku se henny. Saanut porukalla kokeisten vaikka renny. Ei ikin löytänyt duuni, mut sit se on tehty. Iso palkinto nimittäin vuoden biisi. Ja vuoden biisi Lightskin boy. Rappi äitihahmo. Semmonen tyyppi, joka pitää meitä niinku kiinni, sottaa vähän niskaskin, potkii perseelle. Ja hänellä on maailman hieno Jos se on ehdolla. Jos ei oo timantteja, niin Lightskin boy. Mä oon samaa mieltä. Iso käsi! Riikka Punkki Rissanen! Riikka Karjala. Suomi läpi esihenkilö, vielä kerran. Sitä mikä upea tyyppi. Punkki Rissanen! Punkki Rissanen! Vuosi 2024 oli jälleen hieno vuosi rockmusiikille, ja Suomi-rapin kuuntelijat joutuivat tiukkaan paikkaan jättäessään ääniä sille kaikista kovimmalle. Vuoden biisi on muistutus siitä, miksi rap on niin tärkeää. Se on musiikkia, joka ei vain kerro tarinoita, vaan herättää myös tunteita. Katsotaan. Average Kid Luke ja Turisti. TikTokiin ja Average Kid Lukeen tästä biisistä. Kiitos. Hän on TikTok-kanava. Turisti on pakko ottaa aina GoPro, se ottaa GoPro. Turisti ottaa GoPro. Iso käsi vielä. AKL ja Turisti. Se on iso palkinto, Kruununjalokivi. Kyllä se on albumi ja saada se vuoden albumi pystyyn. Turisti Road. Palkinnon tulee jakamaan upea, ihana Suomi Rap Radion luottopakki. Sinisabotage. Ja tunteita. Ja tänä vuonna yksi albumi on onnistunut juuri tässä. Lightskin boy. Ja voittaja on... Mikä se on Juno? Average Kid Luke! I know what I'm saying, I know what I'm... Uusi biisi! Hei! Bangeri. Tulee nyt. Tos on uusi biisi, Tänään... Laita päälle. Jumalan lapsi, Suomen hallitus on lapsi.
Poliisi kuolee itse muriin enemmän kuin itse muriin. Se kertoo hyvin meidän voimista. Ne keulammat on vitu turiin, no ei se puhuta turiin. Riikka Purras tai Timo. Kaunis mut vitu rasistinen maa. Suomen itsenäistymispäivänä halka ristilippu kannetaan. Sin puolesta kenen? Ai niiden jotka haluaa Suomesta peke. Te ette vittu ikinä ole mun puolella edes. Miten sä voit kuvitella et kuolema edes? Mä voisin kunnioitus veteraaneja, kunnioitus tätä maata kohtaan. Mut ei niitä kohtaa, jotka tätä maata johtaa. Ne lupaa asioita, mitä me ei saada. Ne lupaa asioita, mitä me ei saada koskaan. Haluu et mus kiriteetu näkee tätä. Ota kamera, ota kamera, ota kamera. Kiitos. Toivomme Suomi synny. Heilät saarel. Kuin kotimaa tää pohjoinen. Sois kaunis. Hyvää itsenäisyyspäivää Suomeen. Tomas on kova. Rakat ystävät, vuoden artisti 2024 palkitaan nyt täällä Kulttuuritalolla. Make some motherfucking noise for Turisti! Nuori Tureva Sanna. Pelpe sanoi mulle, että sano jotain. Mulla ei ole mitään sanottavaa. Tää on Evil Juice. Tunnen sen. Mä tunnen sen. Mennäänkö ulos? Mennään. Seks mä menin sen äijä oikeesti legenda kun keksit on GoPro-juttu. Käyttää mä käyttää. Anteeksi sen niinku muusikoista. Tässä on Aleksi, tässä on Red Bull voittaja. Hazard. Tsekkaa tää. Fidget spinneri. Spins. Hertsikalainen fidget spinner, you know what up. MP Suomi Rap Kulttuuritalo tapahtumassa. Ja vitu hyvä meininki. Eka kerta kun mä oon täällä tykärin meiningistä. Ihan vitu hyvä. Mitä äijä? Sama, just ostettiin silleen pari kuukausi sitten liput. Joo. Seks vedettiin meidän GoPro tuonne lavalle äsken. Hullu vlogi tulee. Vittu, te saitte hyvää matskua siitä. Kyllä sieltä. Kiitos paljon. Ole hyvä. Ja 6 kulmaa. Se on numero 6. Joo, se näkyy tossa. Mä follaan senkin, mä näen ne sitten huomenna viimeistään. Näkyy tossa. Mä arvostan. Oot sä freestylia vielä kameraan? Pienet freestyle. Freestyle. Tästä illasta. Kyllä sä tiedät. Ne tulee kattoo tätä äijää. Joka kilttipää toivottaa hyvää itsenäisyyspäivää. Eikä siitä riimit joka kerta tippuu. Ei mitään muut kuin Suomi respect ja natsit vittuun. Fuck natsit. Let's go. Respektaa Suomen lippuu. Ei halua vastaa. Älä heitä maan vittu kamera. Tää on yksityisen käyttö. Ei minkään. Yksityisen käyttö. Yksityisen käyttö. Yksi kysymys. Mikä kysymys? MP-paita. Dalin. Kaapo. Nori. Okei, Sanson,
biisiin. Niinku taikuri on viita mukaan. Tee sen selväksi, se tarvii apua. Niinku taikuri on viita mukaan. Ensin siis lähiössä otin on voimariperi. Nyt kun käveli on selkeä pitää tosta. Jollainen demoja ulos, joka ostin mun demoja. Me tehdään koko ajan, se on se meidän eropoi. Halutaan on mielistykseen, turhaan mä demonstroi. Liian isoin sanoin jotain, et tunnistaa ne suoraan. Rockefeller raha fiilis niinku osin. Ne haluu palata, kun sviittikille veriää. Onneksi tää kilpailu mennään. Sopatu siis on poika historia tehdä. Ei voi mennä, mun aina. Niinku taikuri on viita mukaan. Se selväksi takia pukeltaa. Niinku taikuri on viita mukaan. Ei voi pelkää mun aina. Niinku taikuri on viita mukaan. Se selväksi takia pukeltaa. Taikuri on viita mukaan. Tää on Rockefeller shit. Rahat ei oo viis. En tee laskuihan on straight cash. Bitch on ballin like the Knicks. Laita duunis games. Joka viikonloppu six pack. Saanut kuulun sun nickname, kuka on jo tälle. En voi aina olla superjuhla, koska tälle. Samat kerrat kuka on jo tälle. Yks on juokse ja mä saan sen kuplan koska Rockefeller raha fiilis niinku oisi tehdä. Ne haluu palata kun svitin kydölle. On nyt sitä kilpailu enää. Sopatu siellä paikalla. En voi pelkää mun aina. Niinku taikuri on viita mukaan. Se selväksi takia pukeltaa. Niinku taikuri on viita mukaan. En voi pelkää mun aina lentää. Niinku taikuri on viita mukaan. Se selväksi takia pukeltaa. Niinku taikuri on viita mukaan. Niinku taikuri on viita mukaan. Sanottiin live-juttuja. Live-juttuja. Tänne on tullut seuraavaksi kyllä sellainen artisti, joka tuli Suomi-Rapin haastatteluun. Tiedätkö mitä se jätkä teki? Ei lähtenyt mennä. Ei lähtenyt mennä. Se heiluu, sit se teki meidän kaikki tunnin radio usein. Mä lähdin hikään. Se oli siellä niin, sovittiin, että seuraava kerran se heikaa 4 tuntia meidän kanssa radiossa. Mut se on tän henkeä ykkösartisti Suomessa. Mikä se nimi oli? Mä en muista enää. Mikä se oli? Kuka vittu sä oot? Toivotetaan 2 henkilöä lavalle. Nää 2.
ja superstaroi molemmat. Molemmat suomalaisia superstaroja. Rambo! Ja Takarinasta tää jätkää. Etunimi ei, sukunimi L.A.I.H. Seksi ja sinimällä kiho. Vatsa on täys, silti se liho. Kasvanut on tää, pyörii paloilla pihoilla. Jottoni hiho, ei varttuks viro. Kelvettä kilo louesti mikro. Skippasin joka vittu tentti. En tiedä muut, mutta asiantuntija näiden neljän elementti. Tuli sauva mennä, me mentyy. Tieteen vuodet toi tietotaitoa. Vaihdon liikkeet, se lisäsi silti vaihtoa. Suun kannattaa pidä pääskiin. Pajassa pääskiin, komeissa kuuntelee sua. Mä edes kuuntele kiinni, kuuntele mua. Useamman kerran jo tullut suunta muutettua. Suun kannattaa pidä pääskiin. Emme ole auto, mutta autoi. Mutta autoinen pitää pääskiin. Erinomaista itsenäisyyspäivää. Mahtavaa illan jatkoa kaikille. Pitäkää toistainen hyvä huoli. Kiitos! Miltä? Ollaan vähän eri mieltä tästä loppumasta. Käydään ulkoa, palaveri. Ja se haluaa heti heittää. Totta kai. Ota hyvä mentaliteetti. Chill guy. Hei, hyvä itsenäinen. Samoin sulla. Oot tosi itsenäinen tänään. Mä vähän tihti. Joo. Mennään. Sori, Ropponen, sä oot skinny interviews. Mitä nyt kun ei oo sulle niissä YouTube-vuoroa enää ollut? Vai eikö sä ollut, jos sä lopetit sen? Joo. Joo, niin mäkin oon siellä. Eli se on niinku sun seuraava juttu. Se on meidän juttu. Milloin tulee biisi? Kaikille hyvin YouTubettajille tulee biisi jossain kohtaa. Pitää huomioida, että sä olet hyvät jutut. Älä viitti, äijä on legenda. Äijän Minecraft-videot on niinku, se on mun lapsuus. Se ei meinaa, että on hyvä juttu. Legendat on aika hyviä mun mielestä. No se riippuu, kenet kysyy. Kun kysyy, sä oot vitun kova jätkä. Älä viitti. Mä haluan toivottaa teille hyvää itsenäisyyspäivää. Samoin. Pitäkää mukava ilta, hyvää itsenäisyyspäivää. Samoin. Nauttikaa illasta ja milloin nähdään. Myös MP-painasta. Ja toinen puoli. Radio Active 24. Toinen puoli. Ei mene. Mitä? Tee ohi. Ei meidän vlogi menee sun vlogi ohi. Pelottaaks? Ei pelota. Okei, hyvä kun tää on yksityinen, niin ei mene ohi. Me katsotaan ite vaan nyt. Okei. Joo. Mikä oli paras esitys tänään?
Turisti tietenkin. Joo, samaa mieltä. Ihan vituilla. Se teki meininki. Teki meininki. Oli meininki. Helvetin tuhmaa meininkiä. Ja vielä yksi pikku sellainen, jotain vinkkiä nuorille, tietsä, haslaajille. Joo, vinkki nuorille. Tehkää vaan teidän juttuja, tehkää vaan. Hyvä vinkki. Ei kannata, jos joku kiusaa tai jotain huutelee, niin älkää kuunnelko. Antakaa tietysti mennä näin. Jussi, menkää tyhmäksi. Oli sanoi niin. Menkää tyhmäksi. Vaistelee, kääntelee ja... Ottiks meidän sun kameran käteen? Otti. Se on äänien kamera. Joo. Se oli iso. Mä näin sen. Kun mä olin siinä eessä mun toisella puolella, niin mä näin, että GoPro oli yhtäkkiä kädessä. Se oli iso hetki, vaan seks meni iso fani. Se oli siistiä. Helvetin kova. Se otti sen ja... Just takia mä ostin tän. Teki iso numero siitä. Otti koko yleensä. Joo. Katsotaan aamulla miltä tulee. Laittakaa Ja sen loputon merkki, tiiätsä. Tai sitten Days sober zero. Days sober, babes over. Days sober, babes over. Zero. tietyllä tavalla painat. Otan muistiin. Days sober, babes over. Tiedätkö? Babit kyläs. Sitten taksivodka haalarimerkit. Kohta on tulos pari viikkoa. Kyllä se siitä tuolla makaa. Jengi vähän uijostelee, mutta ei mitään. Let's go! Days sober, babes over. Tää Helkellä on menossa kulttiin. Niin. Me ollaan jatkoilu. Okei, katsotaan tää. Vitu kova. Me ollaan täällä päin. Fuck yeah. Miksi AKL ei ollut tänään täällä? AKL on tänään Turussa. Juomat. Valkovenäläinen. Capo, vähän muu. Tcheca, tu toma botada. Na costela tu toma socada. A tcheca, tu toma botada. Na costela tu toma socada. Tcheca, tu toma socada. A tcheca, tu toma socada. I wish I were a little less tired so I could make some like flares and shit for the video. It's okay. We will accept this. I'll just have to let my cocktail speak for me. Don't worry, I will enjoy it, I promise. Oh no, I know you will. I'm making it. Are you making this up on the fly? No, I have sort of my own menu in my head. Okay, that's right. Respect. Cocktails, I already know what everything tastes like. Same logic. Okay, so when I see the liquor store, I'm like, okay, this all tastes good. I'm drinking all of it. Example. What is this in terms of food? In terms of food, it's good fucking food. Chicken. Why? Because chicken goes with anything. You're not wrong. I give you that. You're not wrong. You know your stuff. Oh my god, is this my cue? Yeah, hurry up, bro. You have a long night. No,
evil juice. Doesn't look all that appetizing. Yeah. No, it looks fucking delicious. But you're gonna get straight up evil juice. So right there. This guy putting all the liquors in. He says it's all in his head. This is evil juice. Evil juice. Evil juice. Okay, we're doing the getaway. It should be pineapple, but I don't have any, unfortunately. I will trust you, bro. Don't worry. Okay, taste test first and foremost. Show me how you fuck up, baby, dad. Yeah, bitch, shake that ass. Yeah. Very good. Update. Jono on vitun pitkä. Sori kaikille. Hyvä juoma tuli, hyvä biisi soi. Let's go. Vittu kova meno! Kaikki odottaa. En tiedä. Ain't no other king in this rap thing, they siblings. Nothing but my children. One shot, they disappearing. I'm in a Bileet jatkuu. Kiimaan päin ja se oli siinä. Kiitos kasvamisesta. Vähän pian.